Mia Koskimäki, kiinteistömaailma Hämeenkatu 9. Hei. Tervetuloa tutustumaan Multisiltaan kolmannen kerroksen tilavaan läpitalon kaksioon. Taloyhtiössä on tehty lukuisia remontteja vuosien varrella ja yleisilma on erittäin siisti. Taloyhtiössä on muun muassa käytössä kaapeliyhteys ja kuntosali. Kerron tästä asunnosta sinulle lisää ja varaan ihan oman esittelyajankin. Soita mulle numeroon 050-401-0199, niin sovitaan esittelyaika ja tutustutaan asuntoon paikan päälle. Tapaamisiin!